Henkilön vakuuttaminen on asia, joka herättää meissä yksilöissä voimakkaita tunteita, koska koskaan ei voi tietää, että saako niille rahoille koskaan vastinetta. Tämmöisessä tilanteessa, kun mietitään henkilön vakuuttamista, niin ensimmäisenä tulee, kun sä sanoit, että tuleeko koskaan vastinetta rahoille, niin mulle tulee mieleen, että toivottavasti et saa koskaan vastinetta, eli sulle ei satu koskaan mitään. Mutta kun me emme koskaan tiedä sitä tulevaisuutta, mitä meille voi sattua, meillä kaikista pahin skenaario on se, että tulee se kuolema. Ja kun on perheestä kysymys, niin silloinhan se koskettaa koko perhettä, kaikkia perheenjäseniä. Ja jos se kuolema koskettaa vanhempia, niin silloin on se perheen taloudellinen kysymys on hyvinkin suuri. Ja sen takia olisi hyvä olla henkivakuutustuotteista valittuna jotain. Siellä on erilaisia tuotteita, mutta että siellä olisi se perheen tulevaisuus turvattuna sitten sen huononkin päivän jälkeen. Ja sitten seuraavana tulee kysymykseen tietysti, että jos sinne tulee perheenjäseniä jotakuta kohtaa, se voi olla lapsia tai vanhempia, niin sairaus, niin mitä sitten perheen taloudelle tapahtuu, koska se on taloudellisesti aika raskasta ja se voi viedä perheen huoltajan tulot mennessään. Tai sitten siellä voi olla tapaturmasta kysymys tai sitten jostakin muusta. Et nyt kannattaa miettiä sitten, että siellä on, se voi kohdata ketä tahansa perheenjäseniä. Niin aina pitää muistaa, että kaikki perheenjäsenet ovat vakuutettuna. Ja sitten jos talouteen kuuluu vain se yksi jäsen, eli puhutaan niin sanotusta sinkkutaloudesta, niin silloin siellä pitää muistaa, että se perheen tuoma turvaverkko puuttuu ja siellä tulee sitten näiden kulurakenteiden myötä tulee sitten olla erittäin kriittinen ja tarkka, että jos minulta puuttuu säännöllinen kuukausitulo tai yrittäjätulo, niin minun talouteni ei kaadu vielä siinäkään vaiheessa, vaan sitten vakuutukset hoitavat minun taloudestani eteenpäin ja tuovat myöskin mahdollisesti sitten huolehtivat minun ylimääräisistä kuluista, jotka johtuvat siitä sairaudesta tai tapaturmasta. Mutta henkivakuutus ei sinällään koske sinkkutalouksia. No sinkkutalouksissakin henkivakuutus on jossakin tapauksissa on ihan aiheellinen, että esimerkiksi jos sinkulla on sanotaan, että on asuntolainaa ja haluaa, että se asunto jää sitten perinnöksi esimerkiksi sille jollekin sukulaislapselle tai kummitytölle, pojalle tai niin edelleen, kenelle nyt on ajatellut, niin senhän voi turvata esimerkiksi henkivakuutuksella. Että sitäkin voi harkita, mutta ehkä se nyt ei se ihan päällimmäinen asia ole, että kyllä se hänen oma hyvinvointi on se tärkeämpi asia. Mites jos henkilön vakuutukset on kunnossa, niin tarvitaanko vielä lisäksi sitten matkavakuutuksia? Matkustaja- ja matkatavaravakuutukset tarvitaan ihan sen takia, että ne ovat voimassa siellä ulkomaillakin. Eli nyt kun lähdetään sitten, mennäänpä laivalla tai lentokoneella tai sitten omilla rattailla sinne ulkomaille, niin sinne tarvitaan ne omat vakuutukset, koska ne tuotteet palvelevat siellä ulkomailla. Ja nämä kotimaahan tarkoitetut vakuutukset, ne on vaan meidän etupäässä meillä kotimaan rajojen sisäpuolella. Eli kyllä sinne kannattaa ottaa ne vakuutukset sitten ihan, ja ne eivät, niistä voi sanoa, että ne ovat pieni kustannus verrattuna siihen, sitten siihen varsinaiseen matkan hintaan. Mites kun meillä on matkatavaroiden osalta kotivakuutus ja meillä on Kela-korvausjärjestelmä, niin tuleeko näissä matkavakuutusten kanssa päällekkäisyyksiin? No, matkatavaroiden osalta voisi sanoa, että meillä on niin, kotivakuutukseen kuuluu niin, voisi sanoa, että lähietäisyydellä olevat tavarat, mutta ei siellä ulkomailla oikein ei kuulu ja siellä on omavastuita ja muuta tämmöisiä haittapuolia, että jos otetaan esimerkiksi joku semmoinen silmälasien tai puhelimen rikkoontuminen tai häviäminen siellä ulkomailla, niin siinä voi käydä niin, että se menee omavastuiden piiriin tai sitten se ei korvaa sitä ollenkaan ja se, että kun ollaan siellä ulkomailla, niin on pakko hankkia silmälasi ihmisinä meidän täytyy aina muistaa, että meidän täytyy hankkia ne lasit viipymättä siinä paikassa. Niin me saadaan siellä vakuutuksesta sitten se vakuutuskorvaus. Ja sitten jos meillä on ollaan siellä kaukomailla ja meillä on kotimaassa tapaturmavakuutus esimerkiksi. No ei se ei oikein palvele meitä siellä ulkomailla, koska me emme saa siellä sairaanhoitoa. Me tarvitaan sairaanhoitoa, jos me esimerkiksi sairastutaan siellä vakavasti. Niin se on hirmuisen helppoa. Se tekee sitä matkasta helpon, kun meillä on se matkustajavakuutus.
me voidaan jatkaa sitä matkailua siellä ulkomailla. Me ei tarvitse palata kesken matkan pois sieltä. Et jos me saadaan ensiapua, saadaan vähän proppoja, vähän pintaa ja jatketaan lomailua, niin koko perhe tai ystävät, kenen kanssa olemme matkalla, niin matkasta tulee ihana. Me niin kuin turvataan se, että kun me on ajateltu, että me ollaan siellä viikko kaksi siellä ulkomailla, me voidaan olla ihan oikeasti siellä ulkomailla sen koko rahan edestä. Tämä on niin kuin, koen sen, että se on hirmuisen hyvä ja tässä vaiheessa en malta olla sanomatta sitä, muistuttamatta. Silloin kun Thaimaassa sattui se tsunami, sitähän on jo muutama vuosi aikaa, se oli se uuden vuoden aika, joulun jälkeen tapanina, niin silloin oli suuri yllätys meille kaikille, että meillä oli paljon suomalaisia matkailijoita tuolla maailmalla, joilla ei ollut minkäänlaista vakuutusta ja siellä sitten joutui niin kuin omaiset suurin piirtein keräämään kuolehtia, että ne sai omaisensa pois sieltä ulkomailta. Et se on silloin, kun siellä sattuu jotain vakavampaa, niin se on todella kallista. Jos siirrytään tuolta yksilövakuuttamisen puolelta yrittäjiin, niin mitkä ovat yrittäjän suurimmat uhkatekijät? Yritysvakuutuspuolella sille yrittäjälle tulee aina mieleen ensimmäisenä, kun sitä miettii, niin se, että mitä tapahtuu minun yritystoiminnalleni, jos minun yritykseni tekee konkurssin tai minun yritykseni palaa, tulipalo vie, tai sinne joku murtautuu. Näistä lähtee se yrittäjän ajatus. Ja tokihan nämä on kyllä todella suuria uhkia. Mutta pitää muistaa, että siellä on paljon uhkia muitakin leijumassa ympärillä, joihin pitää osata varautua. Tietysti se tulipalo on, täytyy olla palovakuutus sille yritykselle, olipa se sitten vuokrakiinteistö tai oma, niin se omaisuus täytyy palovakuuttaa. Tosin siellä on sitten paljon muitakin vakuutuksia, mitkä täytyy niin kuin sille yritykselle olla. Ja sitten tulee mieleen tämmöisiä, että entä jos se syystä tai toisesta, minusta tai liikekumppanista tai jostain muusta yllättävästä suunnasta tulee semmoinen keskeytys. Eli ei tavaraa tule tai tavaraa ei voida toimittaa. Tai sitten lainsäädäntö kieltää minua toimimasta tilassa. Että siellä sattuu joku, sanotaan, että sinne tulee vaikka joku päivä sinne yritykseen, et saa toimittaa mitään. Viranomaiset kieltää, liiketoiminta kielletty nytten joksikin aikaa tässä tilassa. Niin tämmöisiä uhkia siellä voi olla. Sitten sinne voi tulla tämmöinen uhka, että yrittäjä sairastuu tai joutuu tapaturman uhriksi. Eli sitten pitää miettiä se, että no mitä sitten, mitenkä se yrittäjä vakuutetaan. No, yrittäjän tapaturmavakuutus, työntekijöille työntekijöiden lakisääteiset vakuutukset, nämä on tämmöisiä meille kaikille tuttuja vakuutuksia, jotka pitäisi olla huomioitu. Mutta sitten sinne kannattaa miettiä sitä, että jos näitä keskeytysvakuutuksia sitten myöskin sen yrittäjän sairastamisen varalta ja sitten myöskin tapaturman varalta. Eli meillä löytyy näitä erilaisia keskeytysvakuutuksia sinne yritykseen sitten enemmän ja vähemmän. Ja siellä kannattaa sitten erityisesti kiinnittää huomiota siihen, että mikä on se liiketoiminta, millä liikutaan, mitä siellä yrityksessä tehdään. Niin meillä löytyy siihen sitten ihan spesiaaliratkaisuja. Että kannattaa sen yrittäjän nyt ehdottomasti tulla kysymään meiltä Pohjolasta. Meillä on täällä ammattilaisia paljon, muitakin kuin minä, niin käydä kysymässä, että miten minä voisin turvata sen oman liiketoimintani ja myöskin minun yrittäjätoimintani. Eli se on kaksi hyvin lähellä olevaa asiaa, mutta molemmat omia sektoreitaan, ne pitää huomioida siellä. Että aina kannattaa muistaa, että minun liiketoimintani on eri asia kuin minun yksityistalousvakuutukseni. Onko sillä merkitystä, että olenko kuljetusyrittäjä, sähköasentaja vai parturikampaaja? Tai joku muu. Kyllä, sillä on merkitystä. Ja tuossa voin antaa sinulle tuommoisen, meillä on eri aloille tämmöisiä erilaisia vakuutuksia. Jos otetaan esimerkiksi, että olet kuljetusyrittäjä, sinulla on esimerkiksi rekka tai sitten sinulla on taksiautoilija, niin silloin meillä on sinulle omat kuljetusalan vakuutukset ja sieltä löytyy omat spesiaalituotteet. Siellä on meillä erityisosaajat myöskin, jotka myy A-vakuutukset.
A-vakuutuksia. Minä mukaan lukien A-vakuutuksissa toimin. Silloin mennään sillä sapluunalla läpi. Mutta sitten jos sinä olet sähköasentaja, niin silloin me lähdetään räätälöimään sinulle ihan spesiaalivakuutukset. Ja sinne otetaan tietenkin sinun yritystoiminnan vakuutuksia, keskeytysvakuutuksia, henkilövakuutuksia, muuta tämmöistä. Ja sitten täytyisi muuten muistaa tässä vaiheessa, kun puhutaan tämmöisestä sähköasennusfirmasta, niin siellä tulee mieleen, että ne on semmoista tänä päivänä hyvin kehittyvää alaa. Eli siellä jopa matkustellaan paljon. Käydään tekemässä sähköasennuksia eri paikoissa. On koneita, laitteita, läppäreitä mukana siellä. Niin siellä täytyy muistaa sitten sen yrittäjän matkustaja- ja matkatavaravakuutukset, koska ne on nyt sitten vähän eri asia kuin siellä yksityispuolella. Eli pitää saada myöskin ne liiketoiminnan tavarat vakuutettua siellä, ja silloin ne menee sinne yritysvakuutuksiin. Et kannattaa miettiä sitäkin. Tai sitten jos sinä olet parturikampaaja, niin siihen meillä löytyy semmoinen, meillä on tämän tyyppisiä PK-sektorin yrityksiin omia pakettivakuutuksia, joista löytyy sitten räätälöidysti ihan kaikki, että sun ei tarvitse miettiä enää hirmuisesti niitä vakuutussisältöjä, vaan me kerrotaan ja tarjotaan sulle, että tässä on kuule sulle koko paketti ja tällä sä voit lähteä sitten liikenteeseen turvallisin mielin. Että olitpa sä sitten se kuljetusyrittäjä, sähköasentaja tai se parturikampaaja tai peräti jotain ihan muuta, niin aina meiltä löytyy se joko se pakettivakuutus tai yksilöllisesti muotoiltu vakuutus. Ja hyvin harvoin tullaan semmoiseen tilanteeseen, että sinä haluat jotain semmoista vakuutustuotetta, jota ei meiltä löydy. Että kyllä meillä niin kuin niitä erilaisia tuotteita löytyy kyllä niin pilvin pimeen, että en usko, että siinä tulee niin kuin probleemaa. Ja tässä vaiheessa en malta olla kertomatta, että liiketoiminta on aina niin eläväistä, että jos tänä päivänä me tehdään sulle hyvin sinun konseptiasi palveleva vakuutustarjous, että se olisi hyvä vuoden päästä. Sä oot keksinyt uusia alueita, sä oot kehittänyt itseäsi, liiketoiminta on muuttunut, niin meidän pitää elää mukana. Eli me tehdään yhteistyötä. Että se tekisi mieli sanoa, että se vakuutusyhtiö ja siellä se tuttu virkailija, niin se on semmoinen sinun yhtä tärkeä kumppani kuin se liiketuttavuus, jonka kanssa sinä teet sitä bisnestä. Että me emme niin kuin kiveen kirjoita näitä vakuutuksia, vaan ne elää sen sun yritystoiminnan mukana. Että vakuutukset pitäisi yrityspuolella niin mielellään käydä kerran vuoteen, kerran kahteen vuoteen, ei mielellään pisempiä aikoja, käydä läpi ne sen tutun ihmisen kanssa, sen vakuutusihmisen kanssa, tai jos hän ei ole tavattavissa, niin aina meillä löytyy joku toinen, joka voi sen hoitaa. Elikkä, ja sama koskee kyllä yksityispuolen vakuutuksiakin, että ei voi sanoa koskaan, että minulla on vakuutukset niin hyvin, että minun ei tarvitse niitä nytten päivittää. Aina on päivittämisen sijaa. Ja päivittäminen ei tarkoita sitä, että välttämättä sinne tehdään mitään muutoksia, mutta se, että me on tarkistettu, se on tärkeää. Yrityksiä koskee melkoinen määrä lakipykälöitä. Onko sitten jotain lakisääteisiä vakuutuksia olemassa? Kyllähän yrityksessä on. Että jos lähdetään esimerkiksi täältä henkilöpuolelta, niin yrityksessähän täytyy, jos siellä on palkattua työvoimaa, niin heille täytyy olla lakisääteiset tapaturmavakuutukset, kuin myöskin sitten täytyy olla nämä eläkevakuutukset. Elikkä työntekijöiden TYEL-vakuutus ja yrittäjän eläkevakuutus. Ne tulee niin kuin siellä puolella lakisääteisenä vastaan, että voisi sanoa, että tämä on niin kuin siellä tietenkin liikennevakuutukset on myöskin yritysajoneuvoille lakisääteisiä. Että tästä voisi sanoa, että nämä on niin kuin niitä semmoisia oikein lain kautta tulevia, mutta tietysti on joukko muita, jotka sitten tulee siellä, että onko ne nyt ihan lakisääteisiä tai ei, mutta esimerkiksi jos sulla on yrityskiinnityksenä se liikehuoneisto, sanotaan vaikka, että sun tehdas on
pantattu lainaan, niin kyllähän se täytyy olla vakuutettuna. Et onko se sitten lakisääteinen vai ei. Sitten me mennään, tämä on esimerkkinä siitä, että ollaan hyvin lähellä sitä lakisääteisyyden rajaa. Mutta nämä on niin kuin nämä tapaturma- ja eläkevakuutukset on semmoisia, jotka ovat lakisääteistä. Niistä ei niin kuin voi tinkiä. Voiko yritys ottaa työntekijöilleen sitten jotain muitakin vakuutuksia kuin näitä lakisääteisiä vakuutuksia? No kyllä kannattaa miettiä sitä, että kun yrityksessä on tämä lakisääteinen työterveyshuolto, eli sitä kautta saadaan ne perusasiat hoidettua, eli ne nuhakkuumet ja muut hoidettua. Mutta sitten voidaan ajatella, että tänä päivänä kun työvoimasta on kilpailua, meillä on vanheneva väestö ja nuoria osaajia kaivataan yrityksessä, niin me voidaan sitouttaa työntekijöitä esimerkiksi ottamalla heille eri tasoisia sairauskuluvakuutuksia. Ja siellä löytyy sitten tietysti erilaisia vaihtoehtoja. Siellä yrityksen kanssa käydään keskustelua siitä, millä tasolla lähdetään vakuuttamaan sitä työntekijäporukkaa. Ja räätälöidään sieltä se yritykselle sopiva vakuutus. Siellä löytyy hyvin, hyvin paljon, eli se oli sairauskuluvakuutuksesta. Sitten voidaan ottaa henkivakuutuksia myöskin. Eli siellä voi olla henkivakuutuksia ja sitten mietitään se, että kuka on edunsaaja. Onko esimerkiksi, jos on kysymys toimitusjohtajasta, niin siellä voi olla ihan järkevää olla myöskin toimitusjohtajalle henkivakuutus, jossa on edunsaajana ehkä yritys. Koska se on liiketoiminnallisesti aika, jos toimitusjohtaja puuttuu yrityksestä, niin sieltä paljon puuttuu. Eli siellä tulee tämmöinen vähän keskeytysvakuutustyyppinenkin vakuutus sitten mieleen, vaikka siinä puhutaan henkivakuutuksesta. Että meillä löytyy kyllä sille sektorille hyvinkin paljon erilaisia vakuutustuotteita ja on erittäin kannattavaa. Erittäin kannattavaa. Mietitään esimerkiksi tilannetta, että työntekijä sairastuu. Niin jos se menee sinne normaalissa kansanterveyslain piirissä lähtee hakemaan apua siihen sairauteen, se voi kestää hyvinkin kauan ennen kuin hän on takaisin siellä työpaikalla. Mutta jos hän menee sen yksilöllisen sairaus- tai terveydenhuoltovakuutuksen kautta, niin hän ehkä palaa sieltä sairauslomareissulta paljon nopeutetummassa aikataulussa. Se vuosi vaihtuakin vajaaseen kuukauteen. Ja se on yrityksen toiminnan kannalta erittäin ratkaisevan tärkeää, jos siellä on tämmöinen työntekijä, jolla on hyvin ratkaiseva osuus siellä yrityksen toiminnassa. Eikä se tarkoita, että sillä on ratkaiseva merkitys sitä, että onko se toimitusjohtaja vain se viimeinen lenkki siellä yrityksen toiminnassa. Työkyvyttömyyshän on myös vaara, joka vaanii meitä jokaista tuolla kulman takana. Joo, se on semmoinen varten otettava seikka, joka pitää meidän kaikkien muistaa. Meidän, jotka ollaan työikäisiä. Siihen me voidaan varautua tietysti. Meillä on siihen omat vakuutustuotteet olemassa. Siellä pitää miettiä se, että se vakuutus otetaan riittävän ajoissa. Koska sitä vakuutusta ei voi ottaa enää sen jälkeen, kun se, olipa se sitten sairaus tai tapaturma, on sen työkyvyn jo vienyt. Ja siellähän puhutaan yleensä työkyvyttömyysasioissa niin semmoista pitkäaikaisesta tai toistaiseksi voimassa olevassa tai pysyvästä työkyvyttömyydestä. Ja nämä on asioita, jotka voivat tulla meidän kohdalle niin tapaturman kuin sairaudenkin kautta. Et tämäkin asia kannattaisi niin kuin pitää mielessä. Että aina kun tulee käymään vakuutusyhtiössä, tulipa keskustelemaan minun kanssa tai minun kollegojen kanssa, niin muistaisi puhua myöskin näistä. Ja kyllä me täällä vakuutusyhtiössä koitetaan muistutellakin näistä asioista, että me ollaan semmoisia pieniä pahan ilman lintuja, jotka muistuttaa elämän karikoista, mitä meille voi sattua tahtomattamme. Ja tämäkin on yksi semmoinen asia, josta meidän pitäisi muistaa. Puhua asiakkaille ja asiakkaiden pitäisi muistaa kysyä meiltä näistä tuotteista.